pikkusen vaan. Hittaks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pitee, vaikka renki poika tekis kerrasensa mitteen. Kylmässä maalimassa. Ja kylmässä maalimassa. Tiliabudippam, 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 tippam. Nyt hän on täällä. Hassu hauskuuttaja, koko kansan lempilapsi, imitaattori, estraaditaiteilija, Jorma Ruonansuu. Mikeetä puttä. Mekin on Tellukas katsottu kyllä viime aikoina hyvin kierroja. Suomen Yleisradio, Finland Program Radio ja Holomen Kollen. Ja koska tämä meidän lähetyksemme täältä alkoi vähän myöhässä, niin haluan kertoa teille rakkaat radion kuuntelijat, että maaliin on jo saapunut pari hiihtäjää, nimittäin Espanjan kaunis tyttö Panistu Saiski on saapunut jo maaliin ja aivan hänen kannoillaan hiihti Neuvostoliiton kaunis tyttö Tatjana Rakopaljana. He ovat siis saapuneet jo maaliin ja aivan pian pitäisi saapua meidän siiriutunen metsän laitaan, josta on maaliin enää matkaa vain on vajaat 100 metriä. Ja minä juuri odottelin tässä, että milloin siiri ilmestyy sinne. Ja aivan kelloni mukaan näillä sekunneilla pitäisi siiri ilmestyä tuonne metsän laitaan. Missä viipyy meidän siiri? Missä viipyy? Missä viipyy? Hänen kannallahan nimittäin hiihtää Ruotsin Mariana Tutterström. Ja hänen pitäisi myös saapua aivan näillä sekunneilla. Mutta kumpi saapuu ensin tuonne metsän laitaan? Nyt siitä näkyy jo jotain vilkkumista, mutta kun minä en tarkkaan näe, että kumpi heistä on ensimmäisenä siellä. Voiko saada kiikarini? Kiitoksia. Minusta tuntuu, että kun kiikarit saa, niin varmasti rupeaa paremmin näkymään. Ja minusta tuntuu, että tämä ei ole minun kiikari, mutta joku siellä nyt on tulossa joka tapauksessa. Hän on, onko hän siiri? Saanko oman kiikarini? Kyllä, nyt alkaa näkymä ja siiri on siellä ensimmäisenä. Hän on, kuulkaa meidän siiriä. Hän tulee todella hyvää kyytiä, hän tulee nilluja. Sukset notkuu, sauvat notkuu, persuset notkuu ja sisukset ja kaikki mahdollinen notkuu. Meidän siiri tulee kuin koko Suomen äiteen varmasti voittajana maaliin. Tämä on suurimmoinen tilanne matka-aarilla enää tuommoinen. Oiskohan 50 metriä, kun hän tukeltää tulemaan todella hyvää kyytiä sieltä, mutta mikä se kiikars nyt taas on vikana? Ei meinaa näkyä oikein kunnolla, täytyy vähän mennä petrata systeemiä, mutta kyllä siiri on auttamattomasti ensimmäisenä. Hän on meidän koko kansan äiteen, siiri! Joka tulla pykältää tuolta niin helkkunimoista kyytiä, että kyllä nyt täytyy siiri! Täytyy nousta oikein seisomaan tässä, jaa, tässä studiossa ei pysty, mutta tällä kuuluttamosta näkee erittäin hyvin, että kyllä siiri on aivan pian maalissa, aivan pian, mikä sille kiikareiden nytten tuli. Herranen aika sentään, nämähän menevät kerta kaikkiaan aivan rikki, nyt on kiikarit, tosiaan ne voiko saada lasiini. Kiitoksia, minusta tuntuu, että lasini alkavat olla jo aivan pinnassa kohta kyynelehtivää nestettä, joka tulee silmistäni ja valuu laseihini niin, että täytyy myöntää, että kerta kaikkiaan tässä on tippa tulossa jo silmään. Ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Siiri Rantanen on voittanut tämän 20 kilometrin naisten hiihdon. Rakkaat kuulijat, kuivaan lasi. Soittakoon taksi. Innostuin aina sitä juttuja kuunnella.
sait. On kierretty japsit ja Kiinat, Amerikka ja Frankfurt am Main. Ja purjeiksi laitetut valkoiset liinat ei puuttuneet laivastain. Onhan ja hirressä neekerin nyt kähtävän. Ei maailmaa hullumpaa paikkaa kai luulisi löytyvän. Täs päättäjät suuret nuo tahallaan saikkaa, heidätkin nähnyt onhan. Mulle hän opetti näin, on oltava kauheesti hintaa. Tämä häkki kun on väärinpäin, en muistanut ostaa ees Wilsonin pintaa. Minä hampuriin viikoks kun jäin. Arvata sai, mut perimies tunne ei tuskaa. Hänhän on korttihai, eikä haittaa jos perämies sökössä fuskaa. Ulosmaksu on pottina vai, ulosmaksu on pottina vai, ulosmaksu on pottina vai. Alkotiedotta. Joka vuosi niin 2000 markkaa menee ihan hukkaan. Niin arvos. Juhla väki. Mie pelkäsi tän tullessaan, jotta nää isäntärenkin tamineet ja oikein niinku sovittelästi kauniit ja asiallisesti herroja. Sekka. Mutta nythän ei huomaa, että tähän työkään on ihan parrampi kertaa onnistunut. Ei se mitään. Kuten varmaan arvossa juhlaa vekin te tiedätte, minun tavaramerkkejä on ollut yleensä lyhyet puheet, mutta hyviä asia pittoisi. Minä olen ollut pois päiväpolitiikasta jonkun aikaa, minä väsyin poikasta oikkuihin. Mutta tästä annan, kun minä katsoin televisiot Salon arvo vallamiehet, niin minä huomasin, että minä olen umpikierron mies, vaikka minä koskaan TV:ssä ihmisille paskaa puhunutkaan. No ei se mitään. Semmoisen umpikierroin miehille yleensä on aina sijaas olemassa suomalaisessa politiikassa. Täytyy myöntää erittäin hyvin. Oli myös Virisolla toinenkin syy, vähän semmoinen henkilökohtaisen. Sehän ei voi teille kertoakin, kun näytti olevan noin lupsakasta joukko. Joo, ei se mitään. Työ tiedät, että me ollaan sorsakalikas oltu hyvää kammoa. Yhdessä on kestetty hallituskriisit ja välikysymys. Sitten yhtäkkiä Kale rupesi minuun ohittelee. No se oli silloin puhemiesaikaa joskus. Suurin piirtein silloin. No, se äksyi minun vähän joka asia, mutta minä vaan sanoin, että kyllä minä vallan ihmeessä olen sinun kanssa. Vähän niin kuin tupeltaisi. No niin, mitään aikanimia sitten kuunteli ja kesti, mutta sitten kun minussakin heräsi Piru. Te ette osaa arvata, kuin Pirun nimikin jossain olla. Se vaan tarve tulli. Vai mitä se kyllikin sinä sanoi? Eikö niin ole? Te et varmaan sitä tiedä, että minä haluat, että kyllä tässä niin kuin pantaisi hommat niin kuin naulassa eteenpäin menemään. Jotta miehän anna takaisin heti, kun minulla on siihen mahdollisuus miehän nappata tuommoiset turrat sanat adilisena pois. No, sitten kun yksi kaudus kertomisen siitä taitaa olla pari vuotta, niin miehän lähdettiin visitoon Krimin Niemimahalle. Viedin visitit käymään, se oli Sevastopolin kaupungissa, missä me asuttiin ja majailtiin siellä. Siellä oltiin mie ja siellä oli kylläkin mukana. Siellä Kale ja Irene ja muut hallitusporukka, joukkoina ja ukkoina siellä.
kanonisen pääministerin ominaisuudesta, että joukon johtajana ja minä muistan se vallan hyvin. Niin kuin tämä hyvin tiedätte, tuo itänaapurissa hyvin tärkeä pysyy protokollassa mukana. Semmoinen tapa, että lounan jälkeen joukkuevuusmies pitää yhden semmoisen yhdistelty kiitos ja ylistyspuhveen isännille. Ihan viksu kuulosti. Lentokunnassa kun mentiin, mie pani ja merkin, että yksi porukka protokollassa on jäänyt kaleen puhveessa täyttämättä. Se mitta. Mie korjasi asia. Se oli kaleen puolustustoimisto kirjoittama puhe. Meillä oli nimittäin sellainen tapa, oltiin siitä, missä maailmankolkas hyvää, niin puheen ensimmäisenä lause. Yleensä, missä aina ollaan, tervehdys isäni, on heidän omaa kielellä. No, tässä me sattuu pieni komplikaatio. Kale paperissa ei ole sitä ollenkaan. Koitti sitten se hetki, jolloin Kale piti puheessa pelmauttaa isälle kuuluville, mutta silloin vasta Kale huomasi puutteen paperissa. Kyllä minä sanon Kalelle jälkeenpäin, että olet se pirullinen mies. Kuuluvi se puhe. No minä sanoin Kalerin vierestä, Kale virka savuttomana minun, kun minä osaan sanaa, joku sanaa venättää puhe. Minä olen oppinut käynyt siihen. No, se virkas kyllikkii miesit siinä ja sinun on jo siellä. Ja näin, että se silmillä viestittiin, että anna mennä vaan, Jussi, kun sitä osaat. Mies opati Kaleen korvaa, millain krimi kansa kuuluu sanoa. Mie kuuliko Kaleen huokas helpotuksesta, kun näin hyvästä selvisi tukalasta tilanteesta ja rykästi ja aloitti sota-ääniä, jotta se sanoi vaan sitten trastui kriminals. Trastui kriminals. Hyvin sanottu sipaikki. Kerta kaikki. Mie näin, kun isänin puna kohos huus hirrajaa myöten, kun Kaleen vaan jatko lukemista suomen kielellä ja tulkki tulukkas. Silloin mie sai korvauksen kaiken kärsimilleni vääryvelle ja Kaleen ilmeisesti mie lui, jot Jussi pitää pienen paussin voittos jälkeen. Tää on erittävä juttu. No miehän hoitteli vähän aikaa noit kotiaskareet tos, kun oli taas kovat hyöpakkasekki. Ja kaikkansi kylkikin minun jouteloon tympääti, kun aivan väkisille minut taas politiikkaa tuppas mukaan. No tämä enempää mietin, et enää häiritti. Hyvä ehto vaan, eli niinku me virolaiset itse sanoo tätä, tere ehtot. Kyllä, toki me kylkki lähdetään kotiin. Hei taas. Te varmaan muistatte minun edellisestä ohjelmasta juuri tämän risteyksen. Sitä ei ole enää. Sitä rattaa, tuommoiseltaan tämä meikäläinen pitää ihan mahdottoman. Siinä oli se oikein semmoista, niin kuin sanottaa, tätä notkivaa öljystä synteettistä notkeutta. Että, se on just semmoista, mitä meikäläinen niin aina ajatella, että pitäisi olla. Vaan kun siitä ei tippakaan happamuutta kukea. Ja se on semmoinen homma, että happamuus, että se pääsee juuri onkin tämä meikäläisen öljy semmoisen, sanotaanko, niin kuin perusidea. No nyt on varmasti jo arvoa, että minkälainen meikäläinen se mies niin oikeastaan on. No meikäläinen on tämmöinen ihan vaan tämmöinen öljybisnesukko. Ihan oikein öljyemmiri. Kulkee ihan oikee öljyemmeri ja kulkee tässä justi systeeminä on se, että kun minä en ole mikään kerskuri, en mikään kerskuri, minä olen ihan tavallinen mies, hirveen vaatimaton, vaan sitä huolimatta olen maailman suurimman öljyyhtiön Woman Oilin ihan tämmönen oma emmeriä omistaja ja hirvittävän rikas mies. Kulkeehan. Ja tämä öljysysteemi, mikä meikäläisellä on, minä en ole halunnut sitä mihinkään maailman tilastoihin. Juuripa sen tähän, työ ette sitä varmaan koskaan mitään kuullutkaan. Sitä Neuvottoliitossakin, ette tiedä, kun sitä käännettää issonsa aluksissa ynnä muualla. Sitä on tilattu yli 10 miljoonaa tonnia tällä viikolla. Nyt minä olen tässä oikein epäskarppi kova.
Näytti olos karppi. Itä-Baltiasta leviävä matala paine tulee aiheuttamaan viikonlopun sään hyvin lumipitoiseksi koko maassa. Torstai-iltaan mennessä Itä-Baltiasta leviävä matala paine tulee aiheuttamaan todellisen katastrofin niin liikenteessä kuin muuallakin metsässä. Joten aurinkoista säätä piisaa kyllä koko viikonlopun ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Alko tiedottaa, jos otat siitä vaan. Ja nyt esimerkki siitä, miten playbackia ei saa laulaa. Lapin jontti vetää outoa turpaan. Lapin hulluus on vertaamaton. Kylmää kestää ympäri vuoten. Lapin jontti on voittamaton. Kun kerran matkallain mä Lapin maahan eksyin. No, enpä voinutkaan aavistaa. Mua mikä otottaa. Mua muksi jontti vain. Ei oo tolkun häivää siis. No enkä sano päivää, jos sen vielä mä nään. Lapin jontti vetää outoa turpaan. Se on liikkeessään arvoamaton. Pelti poilakassa palellutti varipaan. Tämä lauluhan vain satu on siis. Mua muksi jontti vain. Ei oo tolkun päivää. En varmaan sano päivää, jos sen vielä vain nään. Lapin jontti vetää outoa turpaan, se on liikkeessään arvaamaton. Pelti kailakassaan palellutti varpaan, tämä lauluhan vain satu on. Voi rähmä! Aho tiedottaa. Aukiolla aikansa. Älyttömän hyvää iltaa, hyvää ravintolaa. Ja niin, eikö joo. Tarkoitin sanoa, että helvetin hyvää iltaa, rakkaat ravintolan
miksi teitä nyt kutsuisi? Te, jotka on suurkuluttajina, istutte joka helkkarin tota samassa kapakassa, niin tervetuloa kaikki vaan tänne minunkin puolesta. Joo, oma nimeni tässä nyt ei tätä kerkoa, koska se ei varmasti kohta ilmesty tuohon kuvaan ruutuun, niin tätä hommaa nimittäin kuvataan täällä. No ei se mitään, se on oikein mukava. Ja no juu, minä olen kuulkaa semmonen mies, mä olin tuolta pohjoista kotoisin, minä olen syntynyt tuolla Kemissä, joskus vuonna 1900. Siinä on pieni sensuuri pantu päälle. Ihan sen takia mä kerran kysyin meidän äidille, että äiti kulta, milloin mä oon syntynyt. Äiti kertoo, että ei millään voi muistaa niin vanhoja juttuja. Että tuommoitten suurin piirtein 40 vuotta kanssa alkoi meikäläinen synty siellä päin. No ei se mitään, meikäläinen alun perin vähän kummallinen lapsi, itiin pienestä, minä olin hyvin traumaattinen lapsi, mutta ei se mitään. Tässä sitä nyt kuitenkin sitten ollaan teidän harvina täällä ravintolassa. Juu, minua on haukuttu tähän mennessä imitaattoriksi ja väritän, että pystyn matkimaan kaikenlaisia ääniä. No ei sitä mitään, minähän kyllä voisin jollain tavalla tässä teidän kuulen todistaakin. No juu, tässä ensimmäisenä pyydän lavalle vaikkapa nyt sitten vanhan kunnon meidän artistimme Severi Suhosen, joka nyt saattaa tässä kertoa teille jonkun jutun. No Severi, kerro ensin juttu ja laula vaikka sitten. No sehän passo vallan niin hyvin. Kulkihan aikoinaan, kun alattelui, jossa minulla oli semmoinen pikkuinen sika siinä pihalla, joka palelloi. Minä sitten siinä ihan eräänä talvipakkas aamuna nosti sijaan säädistä pirttiin lämpiämmä. Mujan rykälläkin jo kysyi, että missä sinä meinaat sitä sikkoa makkuutta. No minä sanoin, että jospa se köllöttelisi siellä makuuhuoneessa sinun vieressä. Mujan rykälle rääkäsi, että etkö sinä yhtään ole ajatellut sitä hajua. Minä sanoin, että kyllähän minä sitä ei ole hunterannut, vaan tulin siihen lopputulokseen, jota kyllä se putte sinun tottuupi. Että semmoista, kyllä meillä tämä Severi on oikein hyvä. No laulas joku pikku pätkä meidän vielä tässä, kun kerran venttaa nuo ihmiset sitä. No mikäpä se siinä, pannahan ihan pikkusen vaan. Hittaks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pitteen, vaikka renkin poika tekis kerrassansa mitteen. Kylmässä maalimassa, ja kylmässä maalimassa. Ja nyt sitä saa pistää aplotiseerata ja käykinhän meilläkin päin ja ottakin hiivat ja sokerit mukaan. Että tämmöstä meillä näitä mukavalaisia hahmoja monenlaisia olemassa. No Spedehän on oikein kova sellainen vitsi, mies yleensä aina olemassa. Spede, kerro näille oikein hyvä vitsi. Jaha, että niinku vitsi voi. Kyllä kukaan kerti kaikkien ainoa helvetin hyvä vitsi, mikä minä tiedän, on se, että kun minä tässä viime viikolla menin kotia, vaimo sanoi mulle, että kuulisi Pertti, sä oot taas hirveästi lihonut. No, minä kysyin, että miten niin? Ja muija sanoi, että no kun sinä kylkeen käännät, niin napaa ei liiku mihinkään. Että semmoista, kyllähän näitä juttuja jotenkin monenlaisia olisi meillä olemassa, juu. Ja näitä hahmoja tietysti. Ei varmaan muistatte kaikki TV-stä tämän oikein älyttömän hyvän TV-mainoksen, jossa Risto Mäkelä mainosti Jaffa Appelsiin ja suurin piirtein tähän tyyliin. Sitä eläkseen ihminen tarvitsee kaikenlaisia kuituja. Ja niitä on jahvassa, että ellen pääse eteläaurinkoon, niin ota kreppuusi kreippaasti näitä pika-aurinkoja, jahvoja. Että tämmöistä kivaa se tuli silloinkaan TV:stä oikein paljonkin. Ja nykyäänkin tietenkin sitä kuulee TV:stä ja näkee TV:stä kaikenlaista kivaa juttua, mutta paljon myöskin näkee, kun tuolla liikkuu Suomen ympäristöä, näkee kuulkaa monenlaista, ai. Tuli tässä mieleen, kun kesälläkin oli kuulkaa keikkareissua tuolla Laihialla, pysähyin erään maalaistalon kohdalle siinä omassa autossa, kun ei saa polttaa, minä pysähdyin tien poskelle ja panin palaamaan siinä, katsoin erään maatalon pihaa siellä, kun pikkupoika siellä sattui olemaan haulikko kädessä, kuulkaa, omalla pihalla ja tähtää omaa isäänsä. Minä juoksin tietenkin nopeasti hätiin siinä, kysyin pojalta, että mitäs ihmettä sä nyt meinaat. Poika sanoi vaan kylmästi sinä mulle, että eikö sitä tiedä, että huomenna on Laihialla sirkus ja kaikki orppopojat pääsee ilmaiseksi. Että semmoista kaikkea sitä siellä sattuu tuolla, kuulkaa, kun se liikkuu, niin se on sitten ihmeellistä. Sitä on monenlaista. Niin ja juu, kuulkaa siellä Laihialla, siellä oli kuulkaa vielä semmoinenkin mies, joka omisti oman tämmöisen kaupan, tämmöisen pienen elintarvikekaupan, siellähän päivät pitkät siellä myyskenteli ihmisille ruokatavaraa ynnä muuta. No hänellä oli myöskin sellainen laite, kuulkaa siellä kaupasta, siihen päälle, kun mä olin esimerkiksi banaaneja, niin koneesta kuului, että banaaneja! Semmoinen koneellinen ääni, soundi tuli sieltä ulos ja kertoi aina, mitä tuotteita tänä päällä on. No eräänä lauantaina, kuulkaa, tämä mies oli yksin siellä kaupassa, ei ollut yhtään asiakkaita, kaveri pisti oven kiinni, otti sen koneensa, pani lattialle, otti housut pois ja lotkautti omat munansa, kuulkaa, siihen koneeseen. Koneesta kuului, että yksi prinssinakki, viiriesi munat punnitaan erikseen. Että tämmöistä sattuu tuolla maailmaa. Ruotsissa on tullut paljon käyttöä tuolla rajan tuolla puolella, mutta minä kun oikein tykkään sitä ruottalaista. Ei sen puoleen, nekään varmaan enää minusta tykkää yhtään. Tuolla Ymeossa ollessani käydessä kuulin semmoisen mukavan jutun, kun siellä oli koulussa kysytty
pikkupojalta, että millä linnulla on suurimmat munat. Poikalla sanoi, että straussilla, koska strutsihan on ruotsiksi straus. Opettaja kysymään siinä, että no mistäs pikku Pierre sen nyt tiesi? No siitäkään sen tietää, kun se sävelti niin hitaata valsseja. Että siihen mallin. Joo, hyvät ystävät, kyllä tämä tästä teidän kanssa rupattaisi vaikka kuinka pitkään, mutta se tämän liukuva työaikallakin meikällä oleva sen verran ajankohtainen ja palakka on niin tussu, että tämän pidempään vilitte enää tällä partilla höpöttää, että palataanpa seuraavalla partilla asiaan ennen sitä oikein sellainen kiva toteamus tähän näin. Iltaa. Iltaa. Miten se on hyvillä käynyt tämä tavarakaupaksi? Ihan hyvin. Se on helvetin hyvä. Entäs noi krimituotteet? Menes! Hyvät ystävät, seuraava laulu kertoo eduskuntatalon oven kahvasta, tai oikeastaan siitä itse ovesta, joka sattui kerran jäämään lukkoon. Sattuipa kerran huvittava juttu eduskuntatalolla. Talon mies kun oven pönkkäs auki koivun halolla. Lännestä itään puhaltava tuuli koivun halkoa raiskasi. Pönkän irrotti tuuli takalukkoon oven paiskasi. Dilliapudippam, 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 dippappa. Dilliapudippam, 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 dippappa. Ministeri saapui oven taakse, talon mies oli kusessa. Ovi ei lähde auki, kuinka herrat voi sen uskoa. Ministeri huuteli oven takaa, mikset päästä sisälle. Jos liian kauan pelleilet, minä kerron meidän isälle. Diljapudippam, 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 tippappa. Diljapudippam, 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 tippappa. Kohtapa myöskin presidentti saapui oven taakse seisomaan. Silloin säikäti talon mies ja ryhtyi vallan huutamaan. Ovi on mennyt takalukkoon ja kaikki on koulan tuulen syy. Presidentti koitteli rauhoittaa, kyllä asiat tästä vielä järjestyy. Diljapudippam, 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 tippappa. Myös työvoimaministeri paikalle saapui ja katseli hieman ihmeissään hänen mielestä pelastus ainoa, olisi tiirikka mies tähän työllistää. Lopulta saapui postimies, joka kirjeen kaivoi povesta. Presidenttiä vaisusti tervehti hän ja meni sisään vierestä ovesta. Diljapudippam, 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 tippappa. Diljapudippam, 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 tippappa. Että diljapudippam, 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 tippappa. Diljapudippam, diljapudippam. Elkeä taputtako. Osaiden Pertti täällä vaan terve. Kuka? Jos pede parane, hei. Mitenkäs se on pimoatsua tämä ilta niinku mennyt? Joo, sä oot hyvä. Sulla on ihan speden ääni. Ei, no on varmaan vaan. Sä oot hyvin matkia. Onko, että oli 60 vuotta samalla mitä mä äänittän? Oi joo. Ei se varmaan tosta enää parane. Joo, puhu vaan. Ja minähän puhun ihan mitään vaan, jos vaan kuunnellaan. No hyvä, kuunnellaan. Kerta kaikkia. No kertokaa sekin jotain itsestänne hei. Täällä on naisia ihan hirviästi. Niin on. Kerta kaikkien, kaikki on vaan pelkkiä naisia. Olen vissiin yksi miehen käppäräkin puhun. Sua kehuttiin joku päivä, että sä oot hyvä imitaattori. Voi hyvänen aika. Mikä päivä? Joku, että alkuviikko. Minä olen ikinä saanut ketään imitoida, mutta kuin itseäni vaan tämmöset vähän yli 60 vuotta. Juu. Vai niin, sitä ollaan vaan täällä lännessä näin, kun tällä kertaa käymässä. No juu, juu, Vesku Loiri on tossa kasinolla esiintymässä ja minä olen vaan niinku auton kuskina tällä kertaa. Sitten vähän Loiria. Mitä? Loiria vähän. Mitä Loiria vähän? Matkin vähän sitäkin.
No eihän mä nyt pystyn matkiin veskaloiria herran aikaisin. Onko se ihan spede? No on varmaan, terve. Sieltähän löytyy niin lupsakarreva, että kerita kaikki, Onpa vaan mahtava jutella teittin kanssa näin niinku ihan puhelimen. Ei ole vaan neiti vaan. Neiti vaan, anteeksi. Sitä kun on sen verran tärkeä nämä helsinkiläinen ihminen yleensä, että se vaan hepoittaa. Tai oikeastaan ihan meidän Helsingistä kotosi ole, mutta sen verran paljon on asunut vaan, että sitä kun on menee sen verran tärkeäksi vaan. Näin, mutta me satakuntalaiset ollaan niin ihania. No kyllä kerrassa on satakuntalaiset mahtavia ihmisiä, kerrassa kaikkea. Täytyy myöntää oikein näin seurustelupuhelmin välityksellä vaan, että mahtava juttu kyllä. Veskua pitää lähteä käyttämään kasinolla keikalla, että... Minä vai? Ai siis soittaa vai? Siis Vesku bändeineenhän, tämä en tiedä tottakaa niinku on, että... Loiri Vesku. Onpa et mahtava ihminen, kerittäkää. Tai tytö se mun piti sanoa. Sulla petti vissiin pokerin vai? Kerrita kaikkia, juu. No voi rähmä. Joo. Kyllä. Minkäs takia tyttäret tiedät tällä kertaa kasinossa käymässä? Se on kellohan puoli kymmeni, siellä alkaa veskuloiri vetää kohta choukkia pysty. Vähän vielä tyyristä. Tyyristä vai? No voi hyvä näitä, 90 lippua heitä pahakaan. No lähdetään sinne, minä maksan teille. Kyllä mulla on sen verran varmaan nappula on jäänyt tuota. No tuo, hoidakoon mukuloitten hoitamisen myös. No miten mä voin kaikki yhtä aikaa hoitaa? Niin. No järkkää, kun on semmonen tämmönen niin sanottu lapsen vahti, minä maksan sille tämmönen 500 markkaa iltapassako. Häh? No kyllä, varmaan niin. On se vaan mahtava jutella niitten muittenkin ihmisten kanssa kuin helsinkiläiset. Aina vain samat hesalaiset pyörii niinku mielessä. Kyllä. No puhutaan nyt tekin jotain. Sä oot hyvää. Minä hyvä vai? No... Mikä sä oot? No sä oot varmaan parikymmentä vuotta kattonut mua telekkaista, kyllä mä varmaan... Mä tiedät varmaan, kuinka hyvä mä oon. On siinäkin hyvä. Juu, kerrita kaikki. Onpa vaan mahtava jutella teille. Puhukaa nyt tekin jotakin, että yksin hyräpyttää niin koko aikaa tässä. No me ollaan näitä porilaisia satakuntalaisia tyhmiä pällejä. No ette te nyt kovin tyhmiä ole. No ette te mitään tyhmiä ole. Niin. No ette varmaan ole tyhmiä, ei ainakaan puolesta päätä. Niin. No kertokaa nyt lisää. Sä oot itti jostain naapurista. No mistä no? No voi hyvänen aika. Niin, no voi hyvänen aika. Kerta kaikki. Näin on. Kyllä. En vaan osaa ihan mitään vaan. No kyllä mä naassa sitä tietenkin vähän osaa, se totta puhuu. No heippa heipi kun osukat hei. Tällä kertaa naassa sitä puhuu teille tämmösen niinku seurustelun puhelimen kautta hei. No mutta kun osukat minkä takia te ette tänä iltana kasinolla hei. Menikö hyvin? Toi riikas. Tiiäks täällä on yksi tyyppi istuu kuule, ootas vähän. Judi, se on ensi jo itkoni, heipä hei. Mitäs siellä, mitäs kuuluu Porin liikenteeseen tänä päivänä? Häh? Onko siellä helkkari paljon vielä niitä rattijuoppuja? Ei. Ja jos on, niin ottakaa kiinni ja lyökää kirveen päähän ja sanokaa enskalt terveisi. Juu. On täällä yksi kaveri vielä istuu, ootas pikkusen matkaa tossa. Karvajärvi. No mistä ties, se istuu muuten just tuolla ihan mun vieressä. Joo, ootan vähän, ootan vähän. Jaha, jaha, sillä lailla täällä sitä vain. Täällä vain puhutaan puhelimen kautta. Jaha, sillä lailla. Tämä on hienoa, tämä on hienoa. Pitäskään kutsu tietysti toki iltakahville, kun mulla olisi tuolla helvetin hyvä kahvia. Ja sen täällä oikein kunnon konjakki tujaukset vielä varmaan olisi aikun paikallaan, vai mitä? Joo. Millain sitä pyöräkkusella? No ei kai, se on niin mahdottomuus, ei sitä nyt tässä pitää. Hei, loiri puuttuu vielä. Hei, Juise Veskinen! Eikö loiri puuttuu?
Ei mitään kusevaa, se on tyhmä. On täällä Juusikin, ota se juttelee. Ota vähän se juttelee tänne. No moi. En mä mitään tänne laulamattelu, mun tässä muuten vaipata. En mä tiedä, sanokaa Tatser, kun haluatte hyvää saa. Satuin metsässä kerran kulkemaan, näin laulavan jäniksen. Hän banjoa ryhtyi soittamaan, aina muistan äänen sen. Kissa, tiety, kyllä suuret silmät. Voi nuo silmät, mistä sä ne sait? Mistä sä ne soittaa? Satuin Kuopiossa kerran tapaamaan miehen ympyräpartaisen. Tuon rock'n'rollin ruhtinaan, hän sitä kyllä on josken. Vielä TV-olle pärssyt omistahan, kun on tehnyt meille tiemoin suhkehan. Tehkää uus, kantatie 66. Yeah! Satuin rockia radiosta kuuntelemaan, oli naapuri kateellinen. Vaikka tuomari tuomioistuimien multa tuskin kieltää sen. Unelmien tango tyttönen Ramona. Unelmien tango tyttönen Ramona. Satuin Tampereella kerran tillikkaan näin kuuluisan ihmisen. Hän viereni sattui istumaan, tahdoin laulaa äänellä sen. Mä taivasin läpi tuulen ja tuiskun nähdäkseni. Sun puutari huisku, mä silmäni suljin ja sinut näin tytössä naapurin. Satoin töissäni kerran huomaamaan, että fiilaten ja höyläten. Minut maailma saattaa kadoittaa, kuin laulajan entisen. Oi jos sulle antaa voisin kaikkein kauneimman. Tämän maahan ilmani pallon valtaavan. Mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee, näiden kielelläs vankolla saa. Satuin Oulussa kerran huomaamaan, kuinka mustien lasien taa. Mies persoonansa piilottaa ja jengin mukaan saa. Häreää, oikea keipoi, ystävänsä hälle sanoivan. Häreää! Oikea keipoi, jos naista ei voi saada mielestään. Eo! Satuin radiosta kerran kuuntelemaan, kuinka monitaitoinen on viihteen mestari Suomen maan, häntä kuunteli ihaillen. Ikko tai kohtalaista, eteläänpäin kyytyvää tuulta, iltapäivällä selviää tai melkein selviää. Aamupäivällä fernit, koska jääkeen parhaan kunnia pääpuntas. Tää aamujen aamulähetys on meillä nyt jo 80. kerta, kun tätä aamulla STT uutisia. Palestiinan vapautusjärjestön PLO:n puheenjohtaja ja Serhan Anas Arafat on murhattu eilen. Vai oppi ottakaa ne joutsenistaan. Ne lähtee syksyin, palahaat keväisin. On meidän rannoillamme niin rauhallista. Ja turvaisa on rinne tunturiin. Avisten halki ilman lentäkäten, tekoja luokaa, maita valaiskaa. Ja talven poistunee, kun täältä näette, mä rukoilen, mä pyydän palatkaa. Hyvät ystävät, oikein hyvää iltaa. Minä tässä ajattelin tuoda tähän showhun hieman kutsu vierailta, koska minä en itse, kuten tiedätte, ole kovinkaan raapponen, häpöinen esiintyjä. Ajattelin tuoda vähän kaiken väristä ystävää käymään tällä esimerkiksi lavalla.
Ja sen pitemmittä puhetta minä kutsun tuota muutamia poliitikoita, he kylläkin tulevat ihan näkymättöminä käymään tässä showssa mukana. Ja sieltä ensimmäisenä on Veikko Vennamo pyrkimässä tähän viereen, niin vähän töniskeleekin tuossa. No Veikko, mitenkä se nyt menee? No se menee todella siihen tahtiin, kun se on aina mennyt. Eli täytyy sanoa vaan, että hyvin pyyhkii ja kansa tietää, että talouspaperi pyyhkii hyvin. Jaha, vai semmoista, no meillä on myöskin teidän poika täällä, saako minä teidän poikaa haastatella, miten on Veikko? Jos poika suostuu puhumaan, niin se on sitten ihan hänen oma asiansa. Jaha. No, Pekka Vennamo sieltä, tervetuloa tähän showhuni mukaan. Mitenkäs teillä nykyään menee? No, siinähän tuo nyt periaatteessa ihan mukavasti, kun tuota uudet radioluvat on juuri myönnetty ja rekkoja ei ole vielä saatu kylläkään levennettyä, mutta en minä nyt sanoisi, että se niin huonostikaan menee, että mikäpä ettei. Jaha, vai semmosia on Vennamon pojilla mielessä. No, myöskin meillä on muita poliittisia hahmoja tuolla vielä jonottamassa kovastikin. Johannes Virolainen, se on aina matkassa näissä tämmöisissä joke-hommissa. Jussi, mitenkäs se menee nykyään? Meneehän se tietysti, kun antaa mennä vaan. Jaha, vai semmonen on systeemi. Kun antaa vaan palaa, niin se palaa. No niin, se kävi minun talon kanssa. Antaa palaa. Kyllikkihän se sammutti. No niin, siihen malliin. Just joo, että Kyllikki on sammuttanut. Kyllä, kyllä. Ja sitten Ele Alenius, ja hän tuli tätä vasemmalta sitten Ele ihan selvästi. Mitäs teillä on? Saako lähettää terveisiä? No saa lähettää tämän kerran, olkaa hyvä. No, terveisiä. Sinne meni kivasti Ele Alenuksen terveiset oikein mukavasti. No, Mauno Koivisto on myöskin tässä. Mitenkäs teillä? Kyllä se meni, kun ei ajatteli. Joo, niin no sehän, se on teille hyvin luonteenomaista. Leikki. No, se siitä. Siirrytään näihin viiden vieraisiin mieluummin, kun enää politiikat, ne tuntuu olevan niin jäykkiä tyyppejä, että niistä ei oikein mitään irti, joten pyydetään vaikka Spede kertoo tänne oikein hyvä vitsi. Spede, tuus nyt tänne. Jaha, että pitäis niinku vitsi taas kertoa vai? No voi herrähmä, nimittäin minäpä kerron tyypillisen tyyliini isoäiti vitsin. Tämä ei ole sama isoäiti vitsi, mitä minä olen yleensä aina näin niin kuin tämän taiteilijan kautta kertonut. Nimittäin kun minun isoäiti meni tuossa viime viikolla lääkäriin ja tuumasi, että herra tohtori, hän tänne alavatsaan kivistelee niin perhanasti, että mitäköhän tehtäisi. No, tohtori teki analyysin ja sanoi, että nyt on mummo sillä tavalla, että te olette raskaana. Kuvitelkaapa hyvät ihmiset, 79-vuotias mummo ja vielä on nimittäin raskaana. No, eihän siinä mitään. Mummohan säikähtää asiaa siinä määrin, että juoksee välittömästi kolikko puhelimeen soittamaan Taunolle, ukille kotiin ja tuuma, että Tauno, minä odotan lasta. Tauno, kun vanha huonokuinen pappa, että no mitä ihmettä. Tauno, minä olen raskaana, huutaa vielä mummo. No Tauno tuumaan perään, että niin kyllä minä sen kuulin, mutta kuka siellä soittelee? Jaha, joo, tämmöstähän se on, että nämä joku miehet on niin kovia jo vielä vanhasta iästään huolimatta, että tämmöstäkin pääsee tapahtumaan. No, ei se mitään, pyydetään vieraata lisää. Täällä on myös näitä liikenteen ammattilaisia jonkun verran käymässä meillä täällä tänään. Ensi on Itkonen, tulee nyt pikkusen esitelmään liikenteestä, olkaapa hyvä. No heipä taas kaikki suomalaiset törtöilijät ja lällärit. Mä haluan sanoa teille, että juttu on sellainen, että tuolla tien päällä, niin varokaa minua ja Hannua siellä tien päällä. Me saatamme pian tulla sieltä ja tehdä hirvittävän haastattelun juuri sinusta. Kannattaa pikkusen siellä olla tarkkana. Te olette varmaan tämän uuden laulun jo kuulleetkin, että muista aina liikenteessä Hannu Karpo pyörii eessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verratu. Semmosia miehiä meillä on täällä tosiaankin käymässä. Joo, tämmösiä meillä on vieraat. Tänä iltanahan minun yleensäkin kyllä on hyvin kaiken karvasta. Täällä on ihan lasta ja vähän nuorempaa, keski-ikäisempää ja vähän vanhempaakin yleisöä. Näistä vanhoista ihmistä aina tulee mieleen, että ne on kyllä hirveän mukavia. Minä pidän vanhuksista kovasti, koska heissä on sitä elämän aitoutta. Niin kuin minun oma isoisä on semmoinen hyvin mukava mies. Eräänäkin päivänä pappa istui siellä meidän rannassa ja katteli vähän sinne merelle päin maailman meno. On lauantai-ilta ja mulla siellä tuolla hiassa pikkusen sitten oli semmoista niin kuin sanotaan miestä väkevämpää. Menin sinne papan viereen kuulkaa ja otin sen
pullon ovesta ja korkkasin auki. Tarjosin papalle sitten pikkusen efedriiniä. Pappa otti pitkän ryypyn pullosta ja antoi pullon mulle takaisin. Minä kysymään siinä, että no milloin se pappa on viimeksi ostanut tuommoista niin kuin, ja yleensäkin maistellut tuommoista miestä väkevämpää. Pappa sanoi, että se oli joskus 19 ja 45 se olisi ollut. No älä pappa mulle valehtele sitä millään niin kauan on. No perkele, paljonko se kello nyt muka sitten on? Joo, kyllä tämmösiä mukavia miehiä kaivataan vielä ja edelleen, mutta kyllä siltä idästä on lähtenytkin ihan mukava Jaakko Teppo, hyvä ystävämme, oikein hyvä koomikko. Jaakko Teppo, mitäs kuuluu? No siinähän Mörren pääsee Veikon kanssa istumaan joen varressa ja kahtelimme siinä, kun jokkeen pitkin uiskenteloa kaiken näköisiä jäälauttoja kevät aikoo, kun on siinä. Ryynäsen Topi tullut paikalle ja huomaa, että jokkeen pitkin uiskenteloa on käytetty ehkäisyväline. Topi tuumaa sinne vaan ääneen, että kyllä sinä mies on tuas lähtenyt nuorena merelle. Juu, tuossa vielä ajattelin esitellä sellaista systeemiä, kun minulla nyt nuo radio-ohjelmat jollain tavalla, sillä ei ne nyt ärsytä, mutta kiinnostaa sinä mielestä, kun tänäkin aamuna minä pistin radio auki tuolla edessä hotellissa tasan kello 6 aikaa aamulla, niin sieltä kuului tällainen mukava juttu. Hyvää huomenta, hyvät kuulijat, kello on 6. Tänään on niin ja niin mones päivä, sitä ja sitä kuuta. Nimipäivänsä tänään viettävät Pekka ja Pätkä ja ortodoksien kalenterin mukaan Matti ja Teppo. Että tämmöstä se on. Joten ei siinä mitään muuta kuin show alkaa pikkuhiljaa tehdä päätöstänsä. Me tapaamme siellä keikkapaikoilla, joten iloisiin kuulemiin ja näkymättömiin. Oh, oh. Tämä on taas Suomen Yleisradio, Finlands Program Radio ja Holomen Kollen. Ja kun tämä meidän lähetyksemme täältä alkoi hieman myöhässä, niin haluan kertoa teille hyvät radion kuulijat, että maaliin on jo saapunut pari kaunista hiihtäjää. Nimittäin maaliin on saapunut jo Espanjan kaunis tyttö Panisku Saiski. Ja minun tavaramerkki on yleensä aina ollut tämmöiset lyhyet puheet, mutta hyviä asia pitää. Dilliapudippam, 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 dippappa. Iltaa. Että semmoista, kyllä meillä tämä Severi on oikein hyvä. No Lauras, joku pikku pätkä meidän vielä tässä, kun kerran venttaa nuo ihmiset. No mitäpä se siinä, pannahan ihan pikkusen vaan. Hittaks rikkaat haukkuvat ja laiskana ne pittee, vaikka renki poika tekis kerrassansa mitteen. Kylmässä maalimassa, ja kylmässä maalimassa. Ja nyt sitä saa pistää aplotiseerata ja käykiehän meilläkin päin ja ottakin hiivat ja sokerit mukaan.